No niin, moikka YouTube. Mä tein tästä ekan osan, mutta mä feilasin sen ihan täysin, niin mä nyt teen tän alusta. Eli mä nyt siis tässä näytän, mitä mun puhelimessa on. Eli asetukset, kello, kalenteri, kamera. Sitten täällä alempana on vähän kiinnostavampaa tavaraa, nimittäin Play-kauppa, pelit. Tuossa näette. Sitten WhatsApp, YouTube, sitten tämä millä mä kuvan, eli Mobigen for Samsung, sitten on näitä perusjuttuja. Sitten täällä on tämmösiä, täällä vaan näkyy nää. Ja jos te ladata tämän siisin taustakuvan, niin se nimi on Tiger Sharks 3D, eli Tiger Sharks 3D. Ja sitten jos haluatte, mä näytän kohta yhdet hyvät minun viesti- ja soittoäänet, niin ne hauskat soittoäänet kautta viestiäänet voi ladata tuossa Top 100 Free Fun. Sitten se taisi olla joku. No kirjoittaa sen, niin sen pitäisi löytyä. Sitten sen, mitä mä lupasin, eli ne äänet. Eli ensimmäiseksi mä löysin sieltä ainakin tämän. Thanks. Niin toi on mun tämänhetkinen viestiääni. Mun ennen tätä oli viestiääntä oli tää. Ja sitä ennen oli tämä. Mutta ja tää on nyt mun tämänhetkinen. Oi! Thanks. Ja sitten mun tämänhetkinen soittoääni on tämmönen. Sitä ennen oli tää. Ja tätä ennen oli tää. Niin ja sit mä voisin nopsaa näyttää mun herätyksenkin. Aina kun mä herään, niin silloin alkaa kuulua tämmönen. Come on, man! Come on! It's time to get up! Wake up! Wake up! Wake up! Wake up! Come on, man! Come on! It's time to get up! Wake up! Wake up! Niin ja tän nimi on This Will Wake You Up. En mä päälle halunnut. Ja on This Will Wake You Up. Ja sitten kun mä herään, niin tulee tämmönen herätyskoulu alkaa. Tuolla ihan viimeisenä lukee tossa. Niin tämmönen oli sitten tää. Katsokaas nyt vielä